Nyt se ottaa. Onko se videolla nyt? On. Ottaako se kuva nyt? Näet se mun naama? Näkyykö se? Nyt mene siihen, että kolattaa on avattu Markula. Halloo! Se on tänne lähemmäksi panna ääntä. Joo. Halleluja! Onko hieno? No niin, on se hyvä. Näkyykö siinä mun naama? Näkyykö nää ilokyyneleet kun Honda alla? Joo. Se on ihan järkeä.